got Pierre in this bitch, yeah. I got these hoes in this bitch, yeah. Carrots, they all in my ear, yeah. Yeah. I got Pierre in this bitch, yeah. I got these hoes in this bitch, yeah. Carrots, they all in my Joo, tänään tosiaan kasataan nämä mankit sitten loppuun tässä. Nyt ollaan tässä vaiheessa niin, että kohta näette sitten lopputuloksen. No niin. No niin, nyt on mankit taas vähän edistynyt. Tää lähti jo käyntiin. Tää vähän tippas öljyä, niin no niin, mankit tos nyt tarrojen vaille valmiita. Ne tulee sitten huomenna. Messupäivä täällä. Tulkaa meidän mukaan katsomaan meidän messupäivää.
niin, nyt ois MP-messullekin saavuttu. Mun DNA kertoo, häviäminen on mun pahin pelko. Voittojen kaavassa sain selkoon, otin oman elämäni paimentoon. Mä meen tän kalentoon, luoja mun vihaajia varjelkoon. Näetkö mun peräsas kelkoon, sä voit tehdä vähän laskentoon. Herän köyhänä limbonin sfääris, taskut on tyhjät ja miljooni pläänis. Semmin vaikea pysy iloisin pääkin, kun ulkona synkkä mun inhokki sääki. Tää lifestyle ei sovi mindsettiin, mikä blessatti mulle kun mä synnyin. Mä oon täyttänyt hyllyyn, mä käyttänyt ryysyin. Tää väylänen tyytyis, sä voi kieltää sun geeneis. Erilainen lapsi jengi tietää mun perheessä. Sä voit olla mitä vaan on mieltä mun CV:ssä. Tehnyt jotain niissä vaikka mieltäsi pellonen. Pari vuotta sitten mulla ei ollut mitään näyttöjä. Moni näistä kelas mulla ei ole mitä käyttöä. Mä tiedän että nyt on siihen kyllä tullut muutos. Kostiasta tekijöistä tullut sukupuutos. Mun DNA kertoo, häviäminen on mun pahin pelko. Voittojen kaavassa sain selkoon, otin oman elämäni paimentoon. Mä meen tän kalentoon, luoja mun vihaajia varjelkoon. Näetkö mun peräsas kelkoon, sä voit tehdä vähän laskentoon. Kun on voittanut liikaa, ne toivois sun häviös on yleinen ajatusmalli. Joku tarjoisi rahasumman, kiva siitä, että joku mut salamurhaisi. Sitten ois vuodesta messujen minteimä. Ollut häviöllä voitolla nyteen, ja mä oon pitänyt vaan loitolla syyteen. Mut on rakennettu tosi eri lailla. Mä huomasin jos kidinä mä olin eri maailmasta. Välitin vain ain tuloksista, halukykyni vaan ain ulos mittaa. Jee, mä oon puoliverinen prinssi, kato meikä pelikirja. Terve, minä olen Mopomen yrittäjä, tänään mä arvostan nämä 2 mangia. Tämä sininen mangi, täällä on tosi hyvä värisuunnitelma, täällä mietitään sininen ja valkoinen, niin kuin Suomi. Tässä on näyttäisi olevan hyvä kone, hyvä jälkiasennettuna. Hyvä kaisari takana. Konakilpi, 210. Konakilpi. Sitten tämmönen manki, valkoinen ja violetti. Aika myös siihen värisuunnitelma on. Tässä vaan niin näyttäisi olevan myöskin aika hyvä näköinen kone. Sekä hyvä racing kumi. Sanon nämä 2 mangia. 10/10, 10/10.